Nyt te kakarat haistatte mun pierun. Mä pierasin maailman isoimman pierun. Hää. Helvetti, se pieru haisi ihan paskalle, mut ottakaa tällainen ja rakentakaa. Hyi vittu, ton Open pieru haisi ihan paskalle. Siis niinpä, oliko sillä joku vitun ripuli? Homot tänne, ettikää nyt siis itelle samanpainoinen läskipari. Haluuks olla mun pari? Sä oot ihan läski. En vitus haluat läskimpi kuin minä, haluuks sä olla mun pari? En vitus, älä vittu koske mua. Mä haluuks sä homo olla mun pari? Kuka vittu luulet olevas tää homo on mun pari? Niin onkin. No kuka vittu sun pari sit on? No toi haisulirohta voi olla. Ota, älä oot mun pari nyt. No voi vitun vittu.